Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Sattuneesta syystä me seurataan täällä Jukan tekemisiä, mutta tänään katsotaan myös lisäksi pari muun ammattilaisen mietteitä markkinasta. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viimeksi me kuvattiin jaksoa torstaina, eli muutama päivä sitten, niin onko markkinoilla nyt ehtinyt oikeastaan tapahtua viikonlopun aikana yhtään mitään? No nyt kun ollaan tiistai-päivässä, niin markkinoilla on kuitenkin jonkun verran tapahtumia ollut, että niin volatiili aikaa eletään, että paljon ollaan nähty liikkeitä, että kyllä varmaan Tesla on mennyt tuossa 10% ylöspäin ja sen jälkeen 10% alaspäin sen jälkeen, kun kuvattiin jaksoa. Bitcoinikin meni varmaan 10% ylöspäin ja sen jälkeen 25% alaspäin tuossa viikonlopun jälkeen. Eli niin kuin hurjia liikkeitä päivästä toiseen nähdään tuolla markkinoilla. Ja yleisesti indeksit paukuttelee taas niitä all time high -lukemia. Tuntuu, että on vähän niin kuin rikkinen levy, kun toistetaan tätä viikosta toiseen, mutta näin toi vaan on tuolla markkinoilla. Ja käytännössähän se tarkoittaa sitä, että kun kuitenkin pitkässä juoksussa ne osakekurssit seuraa niitä yrityksien tuloksia, niin se, että tämä nousukiito on näin kovaa, niin koko ajan syödään sieltä tulevaisuuden tuotoista pois niin kuin sitä potentiaalia. Eli siis käytännössä on hyvä tiedostaa se, että nyt jos niitä voittoja tulee tällä hetkellä, niin se tarkoittaa sitä, että se on myös nimenomaan sit pois sieltä tulevaisuudesta, koska eihän nämä nyt pelkästään voi nousta. Kyllä, eli vaikka yrityksillä menee kovaa ja tulokset tulee nousemaan vahvasti, niin jossain vaiheessa markkinoilla myös lasketaan ja silloin jopa niiden hyvien, jopa niiden parhaiden yhtiöidenkin kurssit voi ja tulee laskemaan. Eli siihen kannattaa alkaa tosiaankin valmistautumaan, että semmoinenkin aika koittaa vielä tänä vuonna, kun voidaan nähdä isompiakin laskuja. Et oli sitten kyse vaikka tuosta Teslasta, mistä mainitsin jo, joka on ollut todellisessa nousukiidossa. Osake taisi nousta joku 700-800% viime vuonna ja on jatkanut ihan satumaista nousukiitoa ja ihan parissa kuukaudessa yhtiön markkina-arvo on taas tuplautunut. Ja kun puhutaan jo noin suuresta firmasta, joka taitaa olla viidenneksi suurin Jenkeissä, meni Facebookin ohi jo ja markkina-arvo on yli 800 miljardia, niin se, että 400 miljardia on tullut lisää markkina-arvoa yhtiölle käytännössä ilman niin kuin suurempia funda-uutisia muutaman kuukauden aikana, niin toi on ihan niin kuin ennenkuulumatonta. Mutta hieno juttuhan tässä on se, että Elon Muskista tuli nyt maailman rikkain mies, että hän meni Jeff Bezosista eli Amazonin omistajaperustajasta ohi. Ja toisaalta voi olla, että tilanne olisi ehkä vähän toinen, jos Bezosilla olisi ollut avioehto. Joo, se on totta. Mielenkiintoista seurailla näiden kahden miehen kamppailua tuosta maailman rikkaimman miehen tittelistä, että varmaan tullaan näkemään heiluntaa siinä. Itse uskon, että kun Tesla jossain vaiheessa sen huipun tuossa saavuttaa, mistä se kääntyy lyhyemmän aikavälin laskutrendiin, niin se osake voi laskea helposti 30%, jopa 50%, että jopa noiden parhaiden firmojen osakkeetkin laskee, vaikka ne tulisikin olemaan niitä tulevaisuuden menestyjiä, niin aina välillä isomminkin, etenkin tämmöisten niin kuin näin vahvojen supernousujen jälkeen, eli siihen kannattaa monen Tesla Bullin ja Tesla osakkeenomistajan valmistautuu. Vuosi 2020 oli hurja treidausvuosi. Oli ylämäkiä, oli alamäkiä ja kaikkea siltä väliltä. Ja Nomad Investin Mikko Mäkinen ja Ville Hemminki summas hyvin viime vuoden heidän blogipostauksessaan. Ja he kävi siellä läpi, että miten he on onnistuneet siinä vuonna, millaisia epäonnistumisia tullut. Ja myös antoi jonkinnäköisiä askelmerkkejä siihen, että mitä kannattaa pitää silmällä vuonna 2021, niin kuin me tehtiin viime jaksossa. Kyllä, ehdottomasti. Nämä on kyllä kovia kavereita, eli niin kuin vuodesta toiseen tekee ihan hurjaa tulosta. Nyt ovat 2 vuotta yhdessä tehneet treidausta ja tosiaan viime vuoden tulos 78%. Eli vaikka oli niin kuin aika paljon tapahtumia viime vuonna, ehkä pientä jäätymistäkin jossain vaiheessa, pientä miinusta taisi tulla ensimmäisellä kvartaalilla jätkille, mutta kuitenkin sieltä noustiin, käännettiin kelkka ja koko vuoden tuotto noinkin hurja kuin lähes 80%, ja Mikko Interespodissa ainakin on aikaisemmin puhunut siitä, että se on ollut noin 60-80% keskimäärin, mihin on päässyt nyt jo yli 10 vuoden ajan. Ja kun puhutaan tuommoista pääomista, niin noin on kyllä niin kuin hurjia tuottoja, että pystyy noin korkeisiin tuottoihin vuodesta toiseen. Eli siinä on niin kuin todellisia ammattilaisia, ja mun mielestä kannattaa kuunnella aina niitä, jotka laittaa oikeasti omat rahansa likoon, ja
kertoa mietteitään markkinoista. Eli ehdoton lukusuositus, ja tosiaankin löytyy tuot sijoitustiedosta tämä artikkeli tuolla nimikkeellä vuoden 2020 jälkiviisastelut. Ja ennen kuin joku kameran toisella puolella huuteli, että eihän 80% viime vuonna ollut mitään, koska me nähtiin satoja, ellei tuhansienkin prosenttien tuottolukemia ihmisten salkuissa, niin pitää huomioida se, että nämä jätket on tehnyt tätä niin kuin vuosia, vuosikymmenen jopa, ja silti edelleen tehdään johdonmukaisesti tämmöistä samanlaista tuottoa, oli vuosi hyvä tai ei. Just näin, toi on niin kuin tärkeä huomio tuossa, ja etenkin kun puhutaan niin kuin ammattilaista, jotka ei laita kaikkia yhteen, kahteen tai kolmeen osakkeeseen, vaan siitä löytyy erilaisia strategioita, jotka niin kuin hajauttaa tasapainottaa sitä salkun tuottoa. Että se ensimmäisen kvartaalin tappio, mikä heillä oli, niin taisi olla ihan 2%, että se ei tosiaankaan niin kuin tehnyt mitään isoa dyykkausta silloin koronankaan aikana se salkku, vaan niin kuin järkevästi tasapainoisesti koko ajan niin kuin tehdään tuottoa, ja silloin kun on hankalaa, niin puolustetaan pääomia. Eli semmoinen tasapainoinen tekeminen jatkuu kvartaalista toiseen, ja sitä on niin kuin ilo seurata. Ja toi blogikirjoitus tosiaankin oli niin kuin tosi hyvä, objektiivinen, nöyrä katsaus siihen, että mitä on tapahtunut, mitä ollaan tehty hyvin, mitä ollaan tehty huonosti, minkälaisia mietteitä markkinoista on nyt tällä hetkellä. Ja kannattaa ehdottomasti käydä lukemassa. Otetaan ihan pari kohtaa tuolta artikkelista, mitä käydään tässä läpi. Mutta jos lähdetään liikkeelle siitä, että mitä kaverin salkusta löytyy nytten, niin heillä on tällä hetkellä osakepaino 33%. No toi saattaa kuulostaa vähän matalalta, mutta tosiaankin toi lasketaan siis siten, että koska heillä on myös shortteja, niin se on se netto-osakepaino. Eli löytyy tuommoinen 60-70% longeja näköjään, mutta sieltä salkusta löytyy myös sitten shortteja. Eli heillä on lähinnä longipuolella painotus tuolla arvoyhtiöiden puolella, eli niissä yhtiöissä, jotka ei ole niin raketoinut silloin viime vuoden aikana, ja sitten taas siellä kasvupuolella hypeyhtiöitä on jonkun verran shorttina. Ja tämän lisäksi on myös bondisijoituksia, mutta tosiaankin shorttipuolella. Eli niin kuin viime jaksossakin puhuttiin, niin ne bondien hinnat on ihan äärimmäisen korkeat tällä hetkellä, ja heillä näyttäisi olevan sitten USA ja Ranskan näitä pidempiä bondeja shorttina, eli he uskoo siihen, että bondien arvo laskee, eli niiden yieldit lähes pikkuhiljaa palautumaan sieltä reaalisti negatiivisista lukemista. Ja ilmeisesti uskoa löytyy myös pikkasen tuohon inflaatioteemaan, eli raaka-aineiden puolelta ollaan taas sitten longina sekä kultaa että öljyä. Ja itse ainakin voin hyvin allekirjoittaa tämän heidän salkun painotuksen, että samantyyppisiä ajatuksia on myös itselläni, eli tosiaankin ne kalliisti arvostetut kasvuyhtiöt, voi sanoa osittain jopa hypeyhtiöt, niin on kyllä niin, kuin niin korkealle jopa yliarvostettuja, että siellä voi niin kuin löytyä hyviä shorttikandidaatteja. Sitten taas, niin kuin jos markkina yleisesti katsoo, niin kuin aliarvostetuimmasta päästä on selkeästi nuo arvoyhtiöt kyllä. Ja niin kuin viimeksi puhuttiin, niin bondit on niin ylihintaisia, että niistä voi pyrkiä hyötymään pikkasen myös sitten arvon laskun kautta. Että samantyyppisiä teemoja koitan itsekin tuonne omiin salkkuihin keräällä tässä tämän vuoden aikana varmasti. Tästä me päästään aasinsillalla aika näppärästi tuonne riskipuolelle, eli esimerkiksi tämä bondikupla. Jes, tosiaankin heidän suurimmat riskit, mitä he listaa, niin ihan mielenkiintoista ja niin kuin kivakin nähdä, että on oikeastaan samoja asioita aika pitkälti, mitä me viime viikolla käsiteltiin ja mitä itse näin niin kuin suurimpina riskeinä. Ja itse asiassa nämä kaksi ensimmäistä on vielä samassa järjestyksessä, eli tosiaankin tämä inflaation yllättävä nousu sekä sitten tämä bondikuplan puhkeaminen, niin ensimmäisenä heillä mainittuna. Ja sitten semmoisia asioita, mitä me ei viime viikolla käsitelty, mutta mitkä voi olla niin kuin potentiaalisia uhkia, ja on tosiaankin tämä USAn politiikka. Eli se, että demokraatit nyt sai enemmistön myös siellä senaatin puolella, voi mahdollistaa sen, että veroja tullaan korottamaan. Niin yritysveroja kuin pääomaveroja tuolla Jenkeissä, ja se ei tietenkään hyvä ole sitten osakemarkkinoiden puolelta. Myös teknologiajättien suitsimisesta on puhuttu, eli lisäregulaatioita teknologiajäteille, ja varmaan tähänkin keskusteluun antaa pikkasen pontta toiminta. Tuolla on nyt tapahtunut sosiaalisessa mediassa se, eli on lähdetty sensuroimaan niin kuin tiettyjen henkilöiden puheita, ja niin kuin varmaan se osittain lisää äänenpainoja siihen suuntaan, että tarvitaan lisää regulaatioa noille isoille teknologiayhtiöille. Ja niin kuin tiedetään, niin ne on suurimpia yhtiöitä tuolla indekseissä. Niiden nousu viime vuonna kantoi aika paljon indeksejä ylöspäin. Ja se ei tietenkään ole hyvä, jos niiden tekemistä rajoitetaan. Se varmasti laskisi ainakin jossain määrin näiden yhtiöiden kursseja. Ja Kiinan ja USAn kauppasota, vaikka Trump siinä oli ehkä niin kuin kärkimiehenä ja niin kuin aloitti sen, niin ei Bideninkaan suhtautuminen loppupeleissä tuonne
Kiinaan ole mitenkään äärimmäisen positiivinen. Eli sekin on yksi mahdollisuus, että siellä jatketaan pikkasen eristäytymistä ainakin. Ja yksi hyvinkin potentiaalinen, mistä itsekin on vähän peloissani, on nimenomaan tämä teknologiayhtiöiden kuplan puhkeaminen. Myös tuolla puhtaan energian puolella on aikamoista kuplaa havaittavissa. Olisi sitten tuolla niin kuin aurinkokennojen valmistajissa tai missä vaan tämmöisessä niin kuin puhtaan clean energy-yhtiöiden niin kuin joukossa. Ja sitten ihan uutena juttuna, mitä itse en ole seurannut hirveästi, minkä he nostaa, niin on tämä Lähi-idän tilanne. Eli Iran vastaan Saudit ja Israel voisi eskaloitua nyt, kun Trump ei ole enää puikoissa. Ja sitä kautta voisi olla vaikutuksia vaikka öljyyn, niin sitä kautta myös sitten tuonne inflaatiopuolelle. Eli niin kuin aikaisemminkin historiassa ollaan nähty jotain öljyn hintashokkeja, jotka on itse asiassa sitten aiheuttaneet taantumia, niin se voisi liittyä jollain tavalla ehkä myös tänne inflaatioyllätyksen puolelle sitten kanssa. Ja yksi tärkeimmistä on tietysti nämä tuntemattomat uhat, ja se nähtiin hyvin viime vuonna, eli se uhka niin kuin tässä vaiheessa vuotta, mitä voitiin spekuloida, niin tulikin täysin tuntemattomasta suunnasta, mitä ei pystytty arvaamaan vielä tässä vaiheessa vuotta. Ja nämä on ehkä niitä kaikkein suurimpia uhkia kuitenkin yleensä. Ja yhtenä riskinähän Mikko ja Ville näki myös tämän sijoittajasentimentin. Eli nyt kun on tullut paljon uusia sijoittajia markkinoille, niin heidät on vähän niin kuin totutettu näihin koviin nousuihin. Ja ollaan totuttu siihen, että osakepoiminta on helppoa, koska kaikki tuntuu vaan nousevan. Joo, tämä on ollut hyvä aikaa tämän kansankapitalismin puolesta kyllä. Eli ollaan saatu paljon uusia sijoittamista kiinnostuneita ihmisiä. Ehkä nekin, jotka on ollut jossain määrin mukana tässä viimeisen 10 vuoden aikana, on aktivoitunut vielä entisestään. Kaikki tämä on hyvä ja ei ole väliä, että onko indeksisijoittaja, osakepoimija vai treidaaja, niin kaikille on tullut nyt hyviä tuottoja, onnistumisia. Se voi osittain tuntua siltä, että nyt on niin kuin hyvä sijoittaja, kun on onnistunut näin hyvin, mutta on hyvä huomioida se, että ei ole oikein ollut hirveästi väliä, että mitä tuolta markkinoilta on nyt vaikka viimeisen 9 kuukauden aikana poiminut, kun kaikki on tahtonut mennä vaan ylöspäin. Eli kaikki ei välttämättä perustu pelkästään siihen omaan taitoon, ja se on hyvä niin kuin huomioida tässä vaiheessa. Etenkin jos nyt tekee yhtään aktiivisempaa osakepoimintaa tai jopa treidaamista, niin huomioida se niin kuin markkinan apu, mitä markkina on nyt antanut siihen niin kuin omaan tekemiseen, ja valmistautuu myös siihen sitten, että kun ne jossain vaiheessa osakkeet kääntyy alaspäin, niin löytyy työkaluja myös semmoisen markkinaympäristön niin kuin nujertamiseksi tai niin kuin voittamiseksi. Eli pystyy vaikka treidaajana sitä hyödyntämään myös niitä laskevia kursseja, että ei ole pelkästään niin kuin sitä yhtä niin kuin työkalua ja mallia siihen tuottojen tekemiseen, eli se long only. Ja niin kuin Ville tässä kirjoittaa, niin olisi tosi toivottavaa, että milloin ikinä se kuplan puhkeaminen tapahtuukin, ja kun se aiheuttaa varmasti tappioita, osakkeet laskee, niin se ei kuitenkaan ole semmoinen lannistava kokemus, joka sitten niin kuin sysäisi takapakkia tälle kansankapitalismille ja sille, mitä edistysaskeleita tässä ollaan nyt viimeisten vuosien aikana otettu. Eli hyvä pitää nämä kaikki riskit mielessä koko ajan ja valmistautua siihen nyt jo valmiiksi henkisesti jollain tasolla, että tullaan näkemään niitä laskuja. Ja tässä on myös hyvin sanottu tämä, eli vaikka markkina voi nyt vielä jonkun aikaa mennäkin ylöspäin, niin näiden yksittäisten sijoitustyylien ja teemojen odotetut tuotot palaa lopulta siihen niiden historialliseen trendiin. Eli ei voida odottaa, että saataisiin niin kuin yli 10% tuottoa vaikka indeksisijoittamisesta pitkän aikaa, kun välillä niiden tuottoina pakko palautua siihen omaan pidemmän aikavälin trendiinsä ja seurata sitä tuloskasvua. Eli sitten saadaan selkeästi alle niitä 10% tuottoa, jos nyt ollaan nähty Nasdaqista yli 40% tuottoa viime vuoden aikana. Ja toinen teema, mitä ollaan nähty tuolla markkinoilla, on se, että nousu ikään kuin vaan ruokkii lisänousua. Eli tietyt sektorit, tietyt osakkeet on tosi kuumia tuolla, tietyt rahastot on tosi kuumia, joiden perässä kaikki juoksee. Käydään kohta yksi esimerkki niistäkin. Eli se ei historiallisesti ole ollut mitenkään järkevää juosta niiden viime vuonna parhaiten performoineiden rahastojen, osakkeiden tai sektoreiden perässä, koska yleensä ne tuotot ei tule olemaan niin hyviä jatkossa kuin mitä ne on ehkä ollut. Ja tätä rahoituksessa aina toistellaan, eli ne yhden vuoden tulokset, niin niistä ei voi vetää mitään johtopäätöksiä sitten tulevaisuuden performanssista. Tässä Nomad Investin vuosikatsauksessa oli myös linkki tähän osakepoiminnan vaikeuteen, ja tässä oli muutama sen verta hyvä pointti, niin katsotaan ne vielä tässä läpi.
Joo, tosiaankin Ville oli tuossa aikaisemmin syksyllä referoinut tämmöistä JP Morganin maailman suurimman investointipankin tutkimusta, jos tutkittiin tosiaankin osakkeiden tuottoja ja osakepoiminnan vaikeutta pidemmällä aikavälillä. Ja tässä on tosiaankin Russell 3000-indeksi, mitä tarkasteltiin. Ja niin kuin aikaisemmin ollaan puhuttu Russell 2000-indeksistä, mitkä on noita small cappeja, niin tämä Russell 3000-indeksi on Jenkkien 3000 suurinta yhtiötä. Että sieltä löytyy ne kaikista parhaimmat, suurimmat yhtiöt kanssa mukana. Ja nämä tulokset on itse asiassa jopa aika yllättäviä, kun tarkastellaan tosiaankin näitä tuottoja vuosina 1980-2014, niin historiallisesti peräti 66% näistä osakkeista on jäänyt indeksille, mutta ehkä mikä on vielä yllättävämpää, niin 40% näistä osakkeista on johtanut suoraan rahan menetykseen. Eli ei pelkästään ole jääty siitä indeksistä, vaan ollaan hävitty sijoitettuja rahoja, kun ollaan poimittu osakkeita. Ja niin kuin indeksijoittamista tiedetään, niin ne indeksien hyvät tuotot perustuu siihen, että sieltä löytyy se tietty määrä semmoisia megavoittajia. Eli tosiaankin 7% niistä yhtiöistä on semmoisia, jotka moninkertaistuu, jotkut jopa yli 20-kertaistuu, niin kuin nähdään täältä tuottojakaumakäyrästä, että minkälaisia ylituottoja nämä yhtiöt on tarjonnut verrattuna tähän indeksiin. Eli tosiaankin täällä on laskettu tämmöiseksi megatuottajiksi semmoiset yhtiöt, jotka on vähintäänkin 6-kertaistunut, ja näiden määrä on todella pieni verrattuna sitten tuohon niin kuin mediaaniin tai keskiarvoon, miten nuo yhtiöt toimii. Ja tosiaan täältä löytyy täältä oikeasta päästä tuottojakaumaa hyvin pieni joukko niitä yhtiöitä, jotka on peräti 20-kertaistunut tai sitä enemmän. Ja sitä kautta ne indeksien hyvät tuotot oikeastaan tuleekin, kun sieltä löytyy niitä yhtiöitä, jotka kompensoi niin monen epäonnistuneen yhtiöiden tuottoja sitten. Niin kuin tämäkin statistiikka kertoo, niin tässä niin osakepoiminnassa oikeastaan niin kuin todennäköisyydet on melkein jo sua vastaan. Ja silti kaikki mekin yritetään aina poimia niitä kaikista parhaita yhtiöitä. Ja oikeastaan se osakepoimijan vaikeus on myös siinä, että pystyy pitämään kiinni niistä voittajista. Koska nimenomaan sillä, että pitää kiinni pitkään niistä voittajista, voi päästä niihin niin kuin supertuottoihin niissä muutamassa tai yhdessä yhtiössä edes, joka sieltä salkusta löytyy, joka tosiaankin kasvaa ja niin sanotusti kertaantuu vuodesta toiseen ja sitä kautta niin kuin maksaa monta niistä huonommista pikeistä, mitä sinne salkkuun on tehty. Ja tosiaankin, jos näistä statistiikkoja katsoo, niin mediaaniosake on jäänyt indeksille 54%. Eli aika hurjia lukemia, ja jos katsoo nyt vaikka teknologiasektoria, mikä nyt on ollut kuumana, niin siellä mediaaniosake on tällä tarkasteluperiodilla jäänyt 63% indeksille. Jos pysytään vielä tässä teknologiasektorissa ja katsotaan niitä yhtiöitä, joiden absoluuttinen tuotto on ollut myös negatiivinen, eli mihin sijoittamalla on hävinnyt rahaa, niin peräti 53% näistä teknologiasektoreiden yhtiöistä on ollut semmoisia yhtiöitä, joiden sijoittamalla on myös hävinnyt rahaa. Eli aika hurjia prosentteja, kun yleisesti se niin kuin näkemys kuitenkin osakesijoittamista se on se, että niin kuin, jos sijoittaa osakkeisiin, niin voittaa. Et tässä on se vaikeus, jos lähtee niin kuin liian pienellä hajautuksella poimimaan niitä osakkeita tuonne salkkuun, niin voi tulla semmoisia yhtiöitä sinne sitten, joissa on iso riski, että jopa se koko salkun tuotto voi jäädä negatiiviseksi. Eli vielä siis yhteenvetona, osakepoimintakin on ihan hemmetin haastavaa, niin kuin tilastot kertoo, ja osakepoiminnassahan on myös aina niitä voittajia ja häviäjiä, eli kun se keskimääräinen indeksituotto on jotain, niin aina löytyy niitä, jotka hävii sille indeksille, jotka voittaa sen indeksin, että ei voi olla tilannetta, missä niin kuin suurempi osa olisi niitä indeksin voittavia osakepoimijoita, että sieltä löytyy aina niitä häviäjiä kanssa, ja niin kuin statistiikka kertoo, niin sieltä löytyy varmasti myös paljon semmoisia ihmisiä, jotka on myös hävinnyt rahaa sillä osakepoiminnalla. Ja tämä pätee niin kuin kaikkien sijoittamiseen ja myös niin kuin treidaamisen puolelle, eli riskit näissä molemmissa on aika suuret. Kansankapitalismi kukoistaa muuallakin kuin Suomessa, ja nyt on nähty ihan valtavia rahavirtoja valuvan tuonne osakemarkkinoille. Tässä meillä on esimerkki Jenkkilästä. Eli tosiaankin niin kuin aikaisemmin ollaan puhuttu ja seurattu tätä rahamarkkinarahastojen rahavirtoja, ja silloin etenkin kriisin aikaan niin todettiin, että ihan ennätysmäärä rahaa pakeni sinne turvasatamaan periaatteessa. Ja nyt niin kuin viimeisten kuukausien aikana se rahamarkkinoiden
rahamäärä on lähtenyt valumaan sitten taas riskisempiin omaisuusluokkiin, ja tämä on niin kuin yksi niistä tekijöistä, jotka on tukenut myös noita osakemarkkinoiden arvostuksia, koska loppupeleissä kuitenkin se osakkeiden hinta tuolla markkinoilla muodostuu siitä kysynnän ja tarjonnan tasapainosta, ja sen takia on niin kuin tärkeä seurata näitä erilaisia rahavirtoja, ja niin kuin tiedetään, niin ne on nyt kovastikin osoittanut tuonne osakemarkkinan suuntaan, ja siellä sitten etenkin niin kuin tiettyihin sektoreihin niin kuin kohta nähdään. Ja se, mikä niitä rahavirtoja on kohdistanut tuolla markkinoilla, on ennemminkin ollut nämä menneisyyden tuotot. Eli kaikista suosituimmaksi rahastoksi on muodostunut toi ARK Investin Innovation Fund, missä on tämmöisiä kasvuyhtiöitä, kuten Tesla, kaikista suurimpana omistuksena. Ja tämä ARK Investin Katie Wood tunnetaan tämmöisenä ison Tesla-bullina. Ja olisiko se ollut 2016-2017, kun hän heitti tämän Tesla 4000 price targetin, joka nyt splittikorjattuna saavutettiin itse asiassa, kun Tesla tuli $800, kun se tuossa aikaisemmin jaettiin viidellä se osake, niin se Katie Woodin aika uskomattomalta tuntunut price targetti saavutettiin jo itse niin kuin paljon aikaisemminkin kuin mitä hän sitä ennusti. Ja tämä oli semmoinen ennustus, mille kaikki aikaisemmin oikeastaan vaan naureskeli, että Tesla 4000 ei koskaan. Mutta näin se vaan toteutui, ja hänellä on ollut muitakin onnistuneita osakepoimintoja, ja kaikki tämä menestys on sitten ruokkinut menestystä sitä kautta, että ollaan nähty aivan hirveitä rahastoinflouta näihin niin kuin ARK Investin rahastoihin, mikä on jo osittain ollut niin rankkaa se rahamäärä, mitä näihin on työnnetty, että se jo itsessään on alkanut niin kuin mun näkemyksen mukaan tukemaan näiden osakkeiden arvostusta, ainakin niiden pienempien yhtiöiden, mitä siellä rahastossa on. Eikä ihme, että on kiinnostanut tämä ARK Innovation ETF, koska tosiaankin tämä on noussut tuossa noin 5-6 vuoden aikana nyt yli 600%, kun Nasdaq, joka on ollut kaikista parhaiten performoinut indeksi, on noussut tuommoinen 200% ja SP500 tuommoinen 100%. Niin tämä niin kuin huikea performanssi on tietysti kiinnostanut sijoittajia valtavissa määrin, ja sitten nähdään, että kuinka tuossa etenkin viime vuoden aikana tämä rahaston hallinnoimat varat on lähtenyt ihan raketinmaiseen nousuun. Eli jos tuossa ollaan oltu noin parin miljardin rahamäärässä aikaisemmin, niin se on kasvanut tässä 9 kuukauden aikana jo tänne noin 19 miljardiin pikkuhiljaa. Eli se tosiaankin on näitä pienempiä yhtiöitä, mitä tuosta rahastosta myös löytyy, niin itsessään nostanut niiden arvoa. Et jos katsotaan näitä suurimpia omistuksia, niin nämä on tietysti näitä suurin osa isompia yhtiöitä, niin kuin Tesla tai Roku tai Square, mutta tuolta löytyy paljon pienempiäkin yhtiöitä, joista yksi isoimmista omistuksista on tämä CRISPR Therapeutics, ja tästäkin yhtiöstä tämä ARKin ETF omistaa noin 10%. Ja tätä rahastosta löytyy muitakin yhtiöitä, joissa tämän ETFn omistus on noussut jo 10% tai sen ylikin, ja se vaan tarkoittaa sitä, että kun tämä on nyt 9 kuukauden aikana pelkästään tämän niin kuin yhden ETFn omistus ja niin kuin se sisään tuleva raha niin puskenut tuonne markkinoille, niin sillä jo pelkästään on varmasti vaikutusta noiden osakkeiden kursseihin, vaikka ikään kuin ne fundamentit ei seuraa siellä perässä, kun sitä rahaa vaan tulee niin kovaa tahtia sisään. Ja näiden ARK Investin omistusten kuplaa paisuttaneet myös se, että kun he julkaisee, onko se nyt päivittäin vai viikoittain näitä, että mitä he on ostaneet ja myyneet, niin varmasti sitten osakepoimijat tulee myös apajille näihin firmoihin, koska niin kuin näkyy, niin heillä on ollut kova träkki kumminkin taustalla, niin monet varmasti uskoo, että tämä jatkuu hamaan tappiin asti ja pääsisi mukaan näihin tuottoihin. Joo, ehdottomasti. Eli tuossa on monta tekijää, jotka tietysti ruokkii ja on ruokkinut näiden omistusten nousua. Ja tietysti ARK on vain yksi toimija. Tämä on niin kuin yksi ETF, niin kuin mikä ostaa näitä yhtiöitä. Et löytyy tietysti paljon eri rahastoja, ETF ja yksityissijoittajia, jotka on lähtenyt mukaan nyt näihin kasvuyhtiöihin tässä viimeisen vuoden aikana. Tämä niin kuin tuntuu siltä, että tämä kysyntä- ja tarjontabalanssi näissä yhtiöissä, joista moni on saattanut kolminkertaistua tuossa viime vuoden aikana, niin se ei ole ollut täysin balanssissa, ja sen takia löytyy niin kuin täysin ylihinnoiteltujakin yhtiöitä varmasti tuolta listasta, jota nyt tästä ARKin ETF:stä löytyy. Jos katsotaan vielä ihan viimeisintä dataa näistä rahastoflowsta, mitä näihin ARKin ETF, joita siis on yhteensä 6, joista tuo Innovation ETF on kaikista suurin, niin yhteenlaskettuna
viime perjantaina tehtiin jälleen uusi huippu, eli $1 miljardia tuli sisään rahaa, uutta rahaa yhden päivän aikana. Tämä on siis täysin ennen kuulumatonta tämmöiselle niin kuin sijoitusrahaston ETF:lle, eli ei tämmöisiä niin kuin käytännössä tapahdu, ja tällä ei voi olla olematta merkitystä siinä, niin kuin suoraan markkinahinnoitteluun, kun ikään kuin joudutaan ostamaan niitä yhtiöitä, mitä se ETF omistaa, niin tommosilla rahasummilla päivittäin lisää. Ja ennen kuin innostutte sille kameran toisella puolella, niin mehän ei näihin jenkki-ETF:iin täällä Euroopan puolella päästä käsiksi, joten ei tarvitse näistä murehtia sen enempää. Joo, ja tällä hetkellä nämä arvostukset on sen verran paisuneita, että en usko, että nämä olisi kovin hyviä sijoituksia näillä arvostuskertoimilla muutenkaan. Eli ei hätää. Vaikka viime kuvauksista ei olekaan kuin 3 pörssipäivää, niin käydään silti katsomassa, että mitä sinne graafeille oikeastaan kuuluu. Jes, eli kaikesta varoittelusta huolimatta, niin indeksit vaan menee ylöspäin tällä hetkellä. Ja paremmin pysyä sen trendin mukana toistaiseksi niin pitkään kuin se kestää. Ja viime viikolla me puhuttiin siitä, että mikä se voisi olla se raja, missä sitten alkaa hedgaamaan sitä omaa salkkua tai ehkä jopa keventelee sitä, ottaa jotain shorttipositioa tai jotain. Niin mä itse ainakin totesin, että toi 3600 voisi olla mulle sellainen raja, missä meen semmoiseen defense-moodiin sitten ja alan puolustamaan niitä pääomiin. Ja nyt kun mennään joka päivä eteenpäin ja nämä liukuvat keskiarvot ottaa kiinni hintaa, niin nähdään nyt tämä 50 liukuva keskiarvo on myös noussut selkeästään 3600 tason yläpuolelle. Ja sitten voidaan sanoa, että jos tosiaan nyt valuttaisiin tänne 3600 tason alapuolelle, niin oltaisiin selkeästi jo myös teknisesti tehty tuhoa tuolle graafille ja oltaisiin teknisesti paljon heikomman näköisessä asetelmassa kuin mitä oltaisiin oltu aikaisemmin. Ja sitten on niin kuin hyvä ehkä itsekin vetää tuommoisia niin kuin rajoja tuonne omien osakkeiden graafeille tai tänne indeksigraafeille, jossa sitten on niin kuin määritetty se oma exit-plan jo näin etukäteen. Ja jos tämä markkina nyt jatkaa ylöspäin menemistä edelleen, niin kuin se näyttää, niin aina pystyy välillä sitten päivittämään sitä omaa rajaansa. Eli tätä voi ajatella ikään kuin liukuvana stop-lossina, että nostetaan sitä mukaan rajaa ylöspäin, kun markkina liikkuu kanssa ylöspäin ja nähdään, että siinä on järkeviä teknisiä tasoja ja miten nuo liukuvat keskiarvot siinä vaiheessa sitten on niin pystyy rajoittamaan sitten niitä mahdollisia riskejä siltä varalta, että tuo markkina tosiaan lähtisi alaspäin. Ja vaikka nyt ollaankin menty vahvasti ylöspäin, niin yksi asia, minua edelleenkin mietityttää tämän markkinan suhteen, ja tämä on asia, mistä me ollaan puhuttu aikaisemminkin jo viikkoja sitten. Ja tosiaankin nämä FAANG-yhtiöt ei ole lähtenyt mukaan tähän ralliin nyt ollenkaan. Ja jos katsotaan näiden yhtiöiden graafeja ja miten ne on viime aikoina nyt tehnyt, ja jos zoomataan pikkasen tarkemmin tänne sisään, niin nähdään, että vaikka Facebook niin ei tosiaankaan ole tehnyt uusia huippuja, toisin kuin miten indeksit on mennyt koko ajan uusiin huippuihin, että ennemminkin tässä viimeiset kuukaudet ollaan vaan lasketeltu. Ja jos mennään eteenpäin, niin Amazon näyttää aika samantyyppiseltä oikeastaan, etenkin kun zoomataan tänne sisään nykypäivään, niin mitään ei oikeastaan tapahtunut täällä kuukausiin. Ja vielä eteenpäin Microsofti. Samantyyppinen graafikko oikeastaan kuin noin edelliset, eli ei ole sitä vahvuutta täälläkään, ei tehdä uusia huippuja. Ja näistä vahvin on varmastikin sitten Apple, joka kävi tekemässä tuonne uuden huipun jo niin kuin päivän sisällä, mutta sulki sitten kuitenkin alle. Eli voi sanoa, että meillä on täällä tällä hetkellä tuplahuippu, mutta toisaalta tämä hintaliike on kuitenkin ollut paljon positiivisempaa tässä viimeisen parin kuukauden aikana kuin noissa muissa, mutta kuitenkaan ei ole yhtä vahva sitten kuin noi indeksit. Eli jotta noi indeksit nyt jatkaisi ylöspäin menoa, niin näyttäisi siltä, tai ainakin uskon, että se vaatisi sitä, että saadaan myös nämä isot yhtiöt tuohon mukaan. Ja jos kävisi niin, että nämä edelleenkin jatkaa sitä heikkouden näyttämistä, ja etenkin ne kaikista heikoimmat yhtiöt, niin silloin voisi olla sellainen tilanne, että ne lähtisi vetämään noita indeksejä myös sitten alaspäin tuolta huipuista. No täällä ei varmaan graafeilla mitään sen enempää tässä parin päivän aikana tapahtunut, mutta viime jakson kommenttikenttään oli udeltu perusteluita sille, että minkä takia Jukka oli valinnut salkkuun muutamia yhtiöitä, niin käydään katsomaan vielä tuolla Jukan salkun puolella. Ja toinen näistä yrityksistä oli Chevron, eli tikkeri CVX. Yes, eli tässä Chevronissa oli nimenomaan taustalla ensinnäkin se idea siitä, että
usko myös näihin arvoyhtiöihin, eli ei pelkkiä kasvuyhtiöitä tuonne salkkuun. Ja täällä energiasektorilla, joka oli tosi heikko viime vuonna, niin nähtiin tuossa loppuvuodesta aika vahva nousu, eli tämä Chevronin osake nousi $65 aina tuonne $95, ja sen jälkeen nähtiin tämmöinen aika hyvä pieni korjaus, eli tämmöinen mukava loiva korjaus, ja se tapahtuu teknisesti niin kuin järkevällä tavalla ja järkevillä tasoilla. Eli tosiaankin tämä 200 liukuva, joka on ollut käytännössä vuoden laskutrendissä, niin kääntyi tässä ensimmäistä kertaa ylöspäin, samalla kun 50 liukuva keskiarvo on tulos täältä alta ikään kuin vastaan ja leikkaamassa tätä 200 liukuvaa keskiarvoa. Ja mä taisin ostaa sen näinä päivinä joku päivä tässä, eli just silloin kun se osuu tähän 200 liukuvaa keskiarvoon ja selkeästikin löytää tukea siitä. Eli tätä kuvioa voisi periaatteessa ajatella tämmöisenä isona bull flagina, eli nähdään vahva nousuliike alhaalta, konsolidoidutaan joitain viikkoja ja sen jälkeen tämä osake on valmiina seuraavaan nousulekiin ylöspäin. Eli tämä oli tämä ajatus tässä taustalla. Ja toinen osake oli tosiaankin Cloudflare, eli tickeri NET. Ja tämä osake on ollut taas näitä hype-osakkeita ja paljon vahvemmassa nousutrendissä. Ja mulla oli tämä ollut seurannassa itselläni, mutta itse asiassa satuin näkemään sun twiitin sinä päivänä tästä tapahtumasta, mitä itsekin odotin, eli sitä, että osutaan tähän 50 liukuvaan keskiarvoon. Ja sinne muodostettiin kuitenkin tämmöinen kynttilä, ei ihan täydellinen ostopaineesta kertova kynttilä, mutta kuitenkin semmoinen kynttilä, mihin jää häntää alapuolelle, niin tämän päivän päätteeksi tuli ostettua Cloudflarea sitten salkkuun. Eli erittäin vahvassa nousutrendissä ja löydetään tukea tämmöiseltä nousevalta liukuvalta keskiarvolta, niin ihan siihen perustuen. Eli sun hypoteesi on siis se, että näistä tulee ainakin jonkin sortin pomppu ylöspäin. Nyt näyttää siltä, että ainakin jonkinnäköistä nostetta tullut ainakin viime päivinä. Mitä jos sun hypoteesi onkin väärässä ja nämä lähtee väärään suuntaan nyt tästä eteenpäin, niin onko sulla jonkinnäköinen, tai sulla varmasti on jo joku stop lossi siellä, niin mikä se on? Joo, eli molemmissa on nyt toistaiseksi mentaalinen stop lossi. Mulla ei ole suoraan asetettuna stop lossia tuolla markkinoilla, koska seuraan itse niin tarkasti, niin huomaan kyllä, mikäli noi lähtee väärään suuntaan menemään. Eli molemmissa on tuommoinen noin 5% stop lossi käytännössä asetettuna, ja siinä vaiheessa myisin, mikäli ne lähtisi niin vahvasti laskemaan. Niin onko se 5% siis ostohinnasta, nykyhinnasta vai liukkarista vai mistä saatat sen? Joo, se on sitten mun ostohinnasta, eli tässä osakkeessa taisi olla noin $73, eli se menisi tuohon johonkin $70 alapuolelle sitten stop lossi, eli silloin oltaisiin selkeästi valuttu tuon liukuvan keskiarvon alapuolelle, mikä oli periaatteessa se mun ostoperuste, eli silloin se olisi osoittautunut virheelliseksi se mun ostoperuste, koska silloin oltaisiin valuttu tuon liukuvan keskiarvon alapuolelle selvästi. Ja nyt jos tässä mennään eteenpäin vielä päiviä ja ehkä pari viikkoakin, tuo liukuva keskiarvo jatkaa nousuaan, niin mä jossain vaiheessa nostan sen stop lossin joko siihen mun ostohintaani tai sitten tämän kynttilän alapuolelle, ja sitä myös suojelee sitä mun omaa positioa. Että siinä vaiheessa, kun se on kuitenkin ollut jo ihan mukavasti plussalla, molemmat noista on tainnut käydä jo ihan selkeästi yli 50% plussalla, niin ei ainakaan tuu sitten tappioon niissä positioissa. Ja tässä on varmaan hyvä muistuttaa myös se, että stop lossit ylipäätään on ehdottoman tärkeää, kun treidaa, mutta myös se, että aina sanotaan, että älä siirrä stop lossia. Mutta jos sä siirrät stop lossia nykyhinnan suuntaan, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että sä oot esimerkiksi saanut jo omat takaisin siitä, jolloin sä siirrät sitä, että sä et voi enää ainakaan menettää sitä sijoitettua pääomaa. Joo, eli siihen suuntaan voi siirtää stop lossia, ja jotkut ei koskaan siirrä niitä, vaan ne aina pidetään siinä alkuperäisessä hinnassa, mutta itse saatan aina välillä ikään kuin suojella sitä omaa pääomaa sitä kautta, että ei tule ainakaan niin suuria tappioita tai sitten jossain vaiheessa siihen break-eveniin siirrettäessä, että ei tule tappioita enää ollenkaan sillä treidillä. Et siihen suuntaan stop lossia kuitenkin voi siirtää. Et etenkin tämmöiseen swing-treidaamiseen se stop lossien siirtäminen sopii ehkä paremmin sitten kuitenkin. Sitten kun mennään tuonne päivätreidaamiseen ja scalp-treidaamiseen, treidataan hyvin pieniä liikkeitä, niin silloin mä harvoin siirrän sitä stop lossia. Eli silloin se menee joko siihen profit-targettiin tai stop lossiin, mutta silloin puhutaan yleensä enemmänkin minuuteista tai kymmenistä minuuteista. Mutta tässä kun puhutaan päivistä, jopa viikoista, niin tämmöisellä graafilla se on niin kuin ehkä perustellumpaa se stop lossin siirtäminen kuitenkin. Ja viime päivinähän tuolla Jukan salkun kehityksessä ei juurikaan ole tapahtunut mitään, mutta sinne oli näköjään viime kuvausten jälkeen tullut Apple uusimpana tulokkaana. Mistäs moin?
Joo, eli tosiaan niin kuin olen sanonut, niin uskon siihen, että markkinalla on potentiaali jatkaa vielä ylöspäin ja sen takia pyrin kasvattamaan pikkasen osakepainoa tuolla salkussa. Ja niin kuin aikaisemmin käytiin läpi tuossa noita FAANG-yhtiöitä, niin Apple on vahvin niistä, eli sen takia valitsin niin kuin vahvimman tämmöisen ison yhtiön sinne mukaan tällä kertaa. No miten sitten se toinen salkku, mitä sä pyörittelet? Sä viime jaksossa jo vähän väläytit, että sä olit jo puolessa viikossa ehtinyt tekemään aika kovan tuoton, mutta nyt näköjään on pientä notkaudusta tullut sitten loppuviikosta, että ei mennyt enää ihan niin vahvasti, mitä alkuviikosta. Joo, se maanantai-keskiviikko meni tosi hyvin. Tuossa on muutaman tonnin tiputus tuli sitten niin kuin loppuviikon aikana tuohon saldoon, mutta tuo yli 20 tonnin viikko niin oli kuitenkin toisiksi paras näistä kaikista treidausviikoista, eli siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen tuohon suoritukseen. Ja tosiaankin tämä on nyt viimeinen viikkoraportti tästä salkusta, koska olen huomannut sen, että olen pyrkinyt itse optimoimaan nyt jossain määrin sitä niin kuin viikoittaista tuottoa. Eli esimerkiksi jos siellä on jotain swing-tradeja, niin ei ole antanut niitä ehkä juosta niin pitkään, tai ei ole ehkä uskaltanutkaan ottaa jotain tradeja, mitä olisi halunnut ottaa, tuommoisia hänessä vähän isompia swing-tradeja sen takia, että on pyrkinyt optimoimaan sitä viikoittaista tuottoa positiiviseksi. Ja tietysti myös se paine ikään kuin siitä, että raportoi viikoittain, niin kuin on tuntunut sen verran tuolla takaraivossa. Ja niin kuin ollaan puhuttu, niin se psykologia on niin iso tekee tässä treidaamisessa, että mikään tuommoinen stressitekijä ei ole hyväksi. Joten totesin, että on parempi harventaa tätä raportointitahtia ja jatkossa kerron noin kerran kuukaudessa siitä sitten salkun kehityksestä, mutta yhtä läpinäkyvästi kuitenkin niin kuin koko sen edellisen tarkasteluperiodin niin kuin tuoton kyllä, mutta siten, että ei ole painetta raportoidista aina viikoittain, eikä välttämättä aina kalenterikuukausittain, mutta noin kuukauden välein, niin ei tule semmoista ylimääräistä painetta onnistua aina niin kuin tietyllä periodilla tässä raportoinnissa. Mutta varmaan voidaan ottaa tänne highlightteja jotain semmoisia, että jos sinulle tulee merkittäviäkin epäonnistumisia tai onnistumisia sitten puolestaan, niin voidaan katsoa sitten Traders Clubissa niitä. Joo, jos niissä on jotain koulutusarvoa ikään kuin, että niitä kannattaa jakaa, niin voidaan ottaa sitten tässä raportoinnin välissä myös semmoisia esimerkkejä. Yes. Mutta sitten jakso on taas lopuillaan. Jätä peukalo, jos tämä video oli sun mielestä hyvä. Pistä kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja nähdään ensi viikolla. Morjens. Hyviä tradeja.